naisten tahto elää hengittää. Siksi Suomen kansa äänestäen päätti, että uusi jälki jää. Suuret haasteet, joita matkallansa kohtaa, vain ratkaisua odottaa. Väinämöisen jalanjäljissä nyt vaan me Sauli Niinistöä tuuletetaan. Häipyi 5 vuoden yksinäisyys ja alkoi 6 vuoden kuuliaisuus. Ykkösmiehen paikka täytetty on, ei se auki enää oo. Liekeissä myös Saulin sammumaton rakkaus rouva Jenni Haukio. Teet ne, joita matkallansa kohtaa, vain ratkaisua odottaa. Väinämöisen jalanjäljissä nyt vaan.